Kääriä esiinnyt äskettäin Ruotsin Euroviisukarsinnoissa eli Melodifestivalenilla huijaduon kanssa, niin millainen kokemus se oli? No, kokemus oli päällisin puolin todella hyvä. Oli kyllä jotenkin siisti nähdä, miten ruotsalaiset on ottanut meikäläiset niinku, mukaan tuohon hommaan, ja eikä niinkään ole semmoista jotenkin kilpailua tai vastakkainasettelua. Että mä oon siitä kiitollinen ja kiitos Ruotsin pääty. Miten yleisö otti teidän esityksen vastaan? No joo, toki oli kuulokkeet, siinä ei kuulu ehkä kaikkea, mutta se mitä jälkikäteen katsoi, niin ihan kivat uploadit ja muut tuli, ja se tuntui todella hyvältä, että Ruotsissa niin tulee tollasta, koska musta tuntuu, että me suomalaiset jotenkin, meillä on tosi kilpailuvietti ruotsalaisia kohtaan ja ajatellaan heistä ehkä tietyllä sävyyn, mutta he ovat oikein ihania ihmisiä ja samasta puusta ja lihasta veistetty kuin mekin. Miten sun yhteistyö Huijan kanssa alkoi? No mä oon tosiaan tiennyt nämä kaverit ehkä 6 vuotta sitten. Mun suomi-ruotsalainen kaveri kertoi mulle kyseisestä bändistä tai artistista ja oli, että ketäs tää Huija on, ja muistan, hän sanoi mulle joskus silloin, että joskus teette sit biisin tämän kanssa, ja no nythän me tehtiin, ja oikeastaan sanotaanko näin, että me alettiin seurata toisimme Instagramissa Euroviisujen jälkeen, ja sit en ole siis täysin varma, että oliko mun levyyhtiön puolelta yhteydessä Huijan porukkaa vai toistepäin, eikä se ole lopulta mitään merkitystäkään. Mun noin vuosi sitten sit päätettiin, että kokeillaan tehdä jotain, ja sitten siinä meni hetken aikaa, ja mun mielestä meidän päädystä laitettiin vähän painetta, että tehdäänkö biisejä vai eikö tehdä, että sekin on ok, jos ei tehdä. Mutta ne oli ihan messissä ja 4 Suomeen, ja mentiin Sipoon studiolle 3 päivää tekee musaa, ja syntyi tää kappale. Minkälaisia tyyppejä he sun mielestä on? Molemmat ovat oikein hienoja persoonia. Toinen on ehkä enemmän hulluttelija, toinen ehkä enemmän rauhallisempi, mutta meillä synkkaa todella hyvin, ja vaikka niinku munkaan englanninkielen taito ei ole ehkä parhaimmasta päästä, mutta pojat ymmärtää mua tosi hyvin. Musta tuntuu, että mä itse pystyn antaa tosi paljon minua heille, vaikka mä en pääse ehkä kertomaan asioita niin kuin suomen kielellä, se on aina vähän eri, niin musta tuntuu, että ne ymmärtää mua tosi hyvin, ja musta tuntuu, että he myös tykkäävät minusta varmasti, ja siis tosi sympaattisia tyyppejä, ja meistä on tullut ystäviä, että vaikka ei ikinä musaa yhdessä tehtäisikään, niin musta tuntuu, että sain uudet tämmöiset ikuisuuden ystävät. Miten sä muistelet sun Euroviisukokemusta, jos mennään siihen? Niin, no multa just kysyttiin tätä, ja vastasin vähän siihen sillä lailla, että ehkä vie vielä aikaa lopulta niin kuin miettiä koko sitä hommaa. Ei riitä ehkä vuosi, tarvii ehkä 5 vuotta tai enemmän, ja oikeasti pidemmän break, että pystyy ajatella sitä, koska se koko koneisto ja systeemi, mitä siinä tapahtui, niin se oli aika iso keissi, ei oikein pieni mies Vanteelta osaa ehkä vielä ymmärtää koko hommaa. Mutta sanotaanko näin, että jos mä voisin päästä vielä takaisin sinne joskus, niin mä nauttisin hitusen vielä enemmän. No sä nousit UMK:n jälkeen valtavaan suosioon, niin onko se suosio oikeastaan vieläkään laantunut? No en mä tiedä, onko suosio laantunut, totta kai. Huomio. Niin. No niin, toi on vähän, ehkä tietyllä tapaa joo, voi olla, että ehkä ihmiset ei ehkä hyökkää enää tietyllä tapaa mun kimppuun. Toki mäkin olen aika paljon avautunut siitä, että saisi olla rauhassa ja tällä lailla. Ehkä moni on lukenut mun juttuja, ja siksi ei kaikki ehkä välttämättä hyökkää siihen heti kimppuun, mutta kyllähän sitä ihmiset vieläkin kuvailee ja tulee iholle, mutta mä oon okei, ja en mä tiedä, onko suosio karannut vai eikö karannut, en mä tiedä. Mä teen omaa juttuja ja musiikkia, ja jos joku käy keikoilla, niin se on hieno juttu. Miten sä palaudut siitä kaikesta huomiosta, mitä sä teet niin kuin vastapainona? Hyvä kysymys, koska musta tuntuu, että mulla ei hirveästi ehkä sitä aikaa ole ollut just ehkä siihen niin kuin palautumiseen, ehkä siihen, niin kuin, että saisi olla vaan kotona. Ehkä se aika vielä jossain vaiheessa tulee, koska musta tuntuu, että kaikki tapahtuu niin hektisesti ja silleen, että
mulla piti olla koko tää alkuvuosi breikki ja tehtiin tää biisi ja yhtäkkiä me ollaan pyöritty Ruotsissa ja rekalla ajeltu ympäri ämpäri ja tehty kaikenlaista. Et kun kaikki voi tapahtua niin sattuman kautta ja niin kun ei voi suunnitella oikein mitään, niin tohon vaikea silleen vastaa tällä hetkellä, koska elämä on silleen tosi rikkonaista. Et mulla ei ole sellaista balanssia arjessa, että mä koitan jotenkin pitää langat käsissä ja koittaa selviytyä ja nauttia tästä mitä mä teen, mutta mä rakastan mitä mä teen ja toivon totta kai, että jossain vaiheessa mä saan oikeasti sen ajan, että mä voin oikeasti miettiä, että mitä Viisussa tapahtui ja koko tätä hommaa, että loppupeleen mä oon muutakin kuin artisti, mä oon ihminen ja mulla on omat tarpeeni, että ehkä mä joskus pääsen sit siihen pisteeseen. Mitä vinkkejä annat Suomen Euroviisu-edustajalle? Mitä kannattaa tehdä ja mitä ei ehdottomasti kannata tehdä? No mä sanon sen verran, että ei ainakaan kannata puristaa mailaa tai stressata siitä, koska se on isolla todennäköisyydellä kerran elämässä tapahtuva asia ja se on hieno asia nostetta uralle ja muutenkin se, että mitä voi löytää uusia kavereita ja muita, mitä mulle tapahtuu. Mun ehkä vinkit on vaan nauttia, koska loppupeleissä me kaikki ollaan erilaisia persoonia ja erilaiset vinkit tai systeemit, tavat ehkä pätee tiettyihin ihmisiin, että en mä ehkä ole suoraan sanoa, tai mikä vaan sanoo, mitä pitää tehdä, että ehkä semmoinen yleinen, mikä pätee kaikille on, että nauti siitä matkasta ja anna mennä. Kai-yhtiöstä tuli hetkessä valtava ilmiö, mutta niin tuli 2023 Kääriästäkin, eikä se ilmeisesti ota laantuakseen. MTV kysyi Kääriältä, että millä mielellä hän nyt muistelee kansansuosiotaan ja minkälaisia vinkkejä hän antaisi sekä Erika Wikmanille että Kaille. Suomen musiikkitaivaalle sinkosi pikavauhdilla uusi tähti keväällä 2023, kun Kääriä voitti uuden musiikin kilpailun ja valikoitui näin ollen Suomen Euroviisu-edustajaksi. Koko viisukevään ajan Suomessa elettiin Kääriä-huumaa, joka levisi maailmalle, kun artisti sijoittui vuoden 2023 Euroviisuissa toiseksi. Kääriä kertoo, että viisukeväänä mieli ei aina pysynyt perässä kaikessa, mitä ympärillä tapahtui. Totta kai silleen väliin musta tuntuu, että unohtanut paljon asioita, mitä silloin tapahtuu. Ja musta tuntuu, että silloin tapahtuu niin paljon asioita, että ei tietyllä tapaa ehkä mieli pysynyt aina messissä siinä, koska sitä yritti selviytyä ja suoriutua ja tehdä mahdollisimman hyvän suorituksen ja sillä lailla näyttää jengille hyvää. Mutta tällä hetkellä musta tuntuu, että vähän päässyt niin kuin kelailemaan kaikkea ja ehkä löytänyt semmoista pientä rauhaa kaiken ton jälkeen. Ja totta kai niin kuin nyt muistelee myös niitä, mitä mä muistan, niin tietyllä haikeudella, tietyllä tapaa, että sitä ajattelee vähän niin kuin, että jos mä voisin tehdä ton vielä niin kuin toisen kerran tai uudella tavalla, niin mä nauttisin enemmän siitä. Se on oikeastaan mitä mä oon yrittänyt vaikka niin kuin monille viisuartisteille, ketkä on viisuissa tai ylipäätänsä elämää, mitä tekeekään, niin se, että nauttisi niistä hetkistä, koska sä et ikin tiedä, saat niitä takaisin tai elämä on myös lyhyt, että tässä ikinä ei tiedä mitä tapahtuu ja tällä lailla, niin pitää koittaa nauttia niistä. Et tällä hetkellä muistelen kyllä lämmöllä sitä aikaa. No tänä vuonna Suomea edustaa Euroviisuissa Erika Wikman ja sitten taas meillä on vähän tämmöinen tuplaedustus, kun Ruotsissa myöskin suomalainen yhtye Kai. Niin minkälaisen semmoisen käytännön vinkin sä antaisit heille näitä viisuja varten? Musta tuntuu, että jossain vaiheessa mä ajattelin, että mä tiedän, miten toi peli pelataan läpi ja tällä lailla, mutta sit mä tajusin, mä aloin miettiä, että miten mä itse hoidin sen, niin se oli fiilis pohjasta ja sillä lailla, että kaikilla meillä on omat vahvuudet, että mun mielestä periaatteessa ei pysty oikein sanoa yhtä oikeet silleen vastausta, että miten toi pitää hoitaa tai tällä lailla. Ehkä se ohjenuora on vaan se, että nauttisi siitä hommasta ja menee pitää hauskaa ja ei silleen häpeile asioita. Et ehkä noinkin yksinkertaiset jutut silleen ja tekee parhaansa.
Kai on tällä hetkellä semmoisessa tilanteessa, että vähän ehkä kuin säkin, että he on oikein niin kuin räjähdysmäisesti noussut siihen suosioon. Niin onko sulla jotain neuvoa, mitä sä haluaisit antaa heille liittyen tämän kaiken kanssa niin kuin toimimiseen? No joo, oon mä seurannut poikien meininkiä, hienoja ukkeleita ja mahtavia persoonia ja toivoo, että kaikki menee heillä hyvin. Ja totta kai siinä tulee, muistan kun toi tapahtui ja tälleen, niin heti tuli semmoinen ehkä pieni huoli ja mä ehkä samaistun kaikkiin faneihin ja muihin, jotka oli musta huolissaan. Että silleen, että mä toivon, että heillä on hyvä tiimi siellä takana ja varmasti onkin, että osais niinku ottaa myös lepoa. Et mun vuotena ehkä mä oon ottaa lepoa ja osittain se ehkä sit kostautui niinku pääkopalle ja kropalle ja mielelle. Et mun mielestä nyt tärkeet on vaan niinku nauttia matkasta ja muistaa oikeissa hetkissä, kun on mahdollista lepää, niin ottaa se lepo, koska toi on, sitä on vaikea kellekään selittää, jos sitä ei ole kokenut, millainen hullunmylly se on. Että sitä on aina helppo huudella netistä tai muualta, että eikö tuo kestä tai tällä lailla, mutta saa mennä koittamaan ja katsoa, että millaista se on, niin mä voin sanoa, että se on hullunmylly. How do you feel about Finnish band Kai representing Sweden in this year's Eurovision? Wow, it feels super cool and we wish them all the best. We actually met them yesterday and got to, get to know them more. And it turns out that we've been listening to their music like 10 years ago already, but we didn't know it was them until. So it's super cool, and I think if you can come from Vasa or Helsinki and compete for Sweden, or if you're from Norway, I think it makes things maybe a little more fun that you can just mix up. Yeah, and I think it's good that that kind of act it's sending to Eurovision like a humor act. It's time. Is it time? Is it? Is it? Yes. Is it? But I think there's so much type of robot music out there, so it feels nice to have a little genuine stuff. Yes. Ketä sä kannatat tänä vuonna Euroviisussa? Meneekö se sinne Eerikan päätyyn vai Kaita vai vähän molempia? Mulle tuo homma ei ole niin kuin ehkä mikään semmoinen jääkiekko-ottelu, että mun pitäisi kannattaa jotain silleen. Ei mun mielestä pidä valita mitään puolia silleen, että mulla on siellä hyviä frendejä, tekee duunia ja mä toivon kaikille pelkkää parasta. Mä uskon, että jokainen saa tosta kävi mitä kävi, niin saa paljon itselleen. En mä voi suoraan niinku, totta kai olisi hienoa saada viisut Suomeen, mutta jos näin ei käy, niin ja anyway, kuka se voittaa, niin loppupeleissä ei ole mitään merkitystä mun mielestä, että niinku kenen kelkas tai tällä lailla. Mä toivon vaan, että ne vaan kaikki ystävät ja myös kaikki muutkin artistit nauttivat siitä ja tekevät parhaansa ja ehkä se on sitten se paras voittako.